No niin, tervepä terve. Meikäläisen nimi on Jon Tuloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video aiheena on koronavlog. Mikä tää numero onka jo? No, 23. Juu. Jaa, mulla on ensiesitys käynnissä. Mulla kävi taas mukaan. Taas. Niin. Viimeksikin kävi tällä hetkellä. Joo, mun rahat ei riitä. Voin vasta myöhemmin. Niin ne. Et. Juu. Mä en tiedä mitä mä teen olla kasvomaskilla, jos tulee sinne hallituksella ohjella, että voit niin lopettaa kasvomaskien käyttöä, niin mä en tiedä mitä mä teen. Mä varmaan vaan säästän, mistä nuppin neulalla tuohon seinään kiinni. Tai sit sinitarralla seinä, en mä tiedä. Et, joo. Kyllä. Kuulin tuossa, että Turussa ja Helsingistä koronatilanne paranee. Et joo, aika hyvä juttu, jos se on oikeasti niin. Kohta päästä tästä koronasta eroon. Ollaan me kyllä kestetty tätä kakka jo vuoden, yli vuoden jo. Eiköhän tää kohta olla olemassa tässä ja tämä koronaepidemia kakka. Kohta pääsee, jos tämä oikeasti näyttää olevan hyvä, niin kohta pääsee kirkkoon ja vapaasti ja festareille ja vapaasti ja ulkomaille ja vapaasti ja mitä kaikkea kivaa pääsee kohta tekemään, kun tämä kakka-epidemia on loppumassa. Et joo. Voi olla, että syksyllä ei ole aina korona niin paha kuin viime.
vuoteen. Kyllä. Se olisi sitten varmaan moro.